No niin, kuvataas tuo auton pesukin, vaikka se on varmaan kaikille kyllä tuttua hommaa, mutta saadaan vähän jotakin videoita. Vähän vaarottimella vaahtua tuonne vaikuttamaan ja annas vähän tuonne panteisiin vannepesuainetta vielä vähän lisäksi.
Nuoja. Oli pinnellinen KR plus kauhoon tuossa pesuaineena ja trollspreattiin vanne pesuainetta vanteisiin. Vähän harjausta ja virtaa pois.